englanniksi kerrottu taustalla. Ja tota, vuoristossa sydän ja sielu, tämän kepun on ankkuroitu. Tiheä ja mehukas juoma kuin maines oleva sade. Supersulava, raskasti tupla kuivaa, humaloitu. Joo. Ja on montaa humalaa, voitte itse lukea, niin jaksa lukea teille nyt tuossa. Tässä on 5.2 ja IBU 35. Ja koko luokka on neljä. Tämä olikin. Joo, kohtuutta.fi. Pitääpä käydä katsoa. No, tämmönen hyvin hedelmäisen värinen. Aromikin on hedelmäinen. Joo, tiheä hedelmäinen maku. Oikein hyvä. Näitä neipoja täällä on odotettukin, että pääsee maistamaan. 4/5.